Taas tuota laturi diodimodi asiaa. Tännehän tuli nyt pikkasen jatkoa, eli mä pistin siihen vielä yhden diodin lisää. Minä jos vähän lämmetän nuo diodit, niin mä pistin toisen vielä tuohon rinnalle, niin ei lämpiä enää niin pahasti. Ja tosiaan tänne tuli tämmönen relé vaihtava, tai no mun tapauksessa tää on sulkeva relé, kun mä kytkin sen sillä lailla, että tämä katkaisee tämän yhteyden tuolta väliltä. Ja mulla menee tästä sitten menee tästä releestä menee kytki tuonne sisälle. Jos voin näyttää, missä se on. Lepojännite on nyt 13,62. Mennään katsomaan. Elikkäs se mulla on tää nyt tosiaan tää kytki. Eli tää on nyt, tää oli ennen toista laturia varten. Nyt tää on toista laturia plus sitä latausjänniten modia varten. Eli tää tekee nyt molemmat yhtä aikaa. Eli normiajoissa mulla on yksi laturi vaan päällä. Mä tän napsasin tästä noin. Niin nyt siellä on korkeampi latausjännite ja molemmat laturit lataamassa. Siinä on semmonen juttu. Kokeillaan nyt tää käynti ja katsotaan onnistuko tämä. Se oli ihan tuommoinen perusrele vaan, mikä sinne tuli. Eli tää oli tämmönen ihan perusrele vaan. Toi tosiaan sitten se vaihtava malli vaan, niin tai no mä kytkin tän sulkevaksi. Elikkäs tosiaan tässä menee se piuha, minkä se katkaisee. Ja täältä mulla menee sinne kytkimelle johto. Ja sitten tämä menee
Akun plussaan tämä punainen tuo. Akun plussaan se menee sulakkeen kautta. Tai se on niinku virtalukon, eka virtalukon kautta. Ja sitten vielä sulakke siinä välissä. Tämmönen systeemi. Ja se menee tosiaan tämän kanssa tänne. Tämän vähän isomman releen kautta tosiaan. Niin. Tää on kahden, oliko tää 200 amperin tuo noin. Tuo menee kanssa saman kytkimen kautta. Vieläkin näyttää tuon verran jännitteeksi. Näitä tosiaan saa ladata niinku jatkuvaa 15 volttia ja hetkellistä 16 volttia. Eli nuo ei tosta niinku hätkähä. Mutta normiakkojahan näin ei kannattaisi kyllä. Tai niinku yli 15 volttia mä en normiakkuja hirveästi lataisi. Mutta joo. Ihan hyvin pelittää. Pitää vielä vähän viimeistä tuota asennusta.